Aj, aj. Ja. Martha Stewart. Eller jag, pappa. Det där var nära. Vappu. Oj. Där har vi perinteisiä ruokaa. Vi har den här extra shot. Jo. Det är min med. Kesakurva. Det är min med. Den där är ingenting att spara på. Eller snart. Shit, jag har en öl kvar. Alla tälliga en ben i. Va? Alla tälliga en ben i som är grillhuskisen. Okej, så att jag bara tar ett helt. Ja, det är inte jag. Nej. Va? Jag bara måste smaka på man kokonaisena va. Okej, eller tämmöstä näistä vähän isompi. Tuo kutsu. Men att killarna har sin egna. Medan där med sin papper går. Kolla. Där har ni ju haus. Jag hade ju inte. Mä veikkaan, että tää varmaan leikataan ihan täällä. Aika iso. Mä leikkaan sinne niinku... Näin. Tämmösiä... Näin. Joo, niinku semmosia isoja paloja. Mä oon fan hänet minun vart köttä. Näin mä. Ei vaan seuraava noin. Sillä että sä saa tällasii paloja. Tummasis näin mä. Ei vaan seuraava niinku... Ei. Vaan näin. Tolleen. Näin. Joo. Hallo, manet, manet. Kyllä huomaa, että mun kokkaustaidot ei ihan kohdalla. Huo, onkin syve. Jasso. Joo, tänkö se, aivan hyvä. Sitten on vielä. Du får lite. Om jag har sutten. Om jag har sutten. Tämmösen joku makkaran. Mutta tää ei varmaan tee tämmösen viioksia. Nei, ei niin, kai tarvitse. Ai ei tarve. En mä oo. Toden. Okei, mutta täällä on niinku huomasta, niin tää on. Oo, nyt on vasta rentoa ja. Tota, aurinko paistaa ja. Melkein. Hade vi en, hade kanan. Tällas. Den är öl och glädje. Nej!